Painaa vittu. Lauri, heittäydy! Hei, 3,5 kiloa. Ihan oikeesti. Niin, Se ilma. painaa Ilma 3,5 ilman lipasta. Sit kun sä otat se... Sit sä lyöt se perältään kainaloon. Ja sä lyöt se vitu lippaseen kiinni. Se lipas painaa 800 grammaa. Sä lyöt se tohon kiinni. Se on 4,3 kiloa. Sit sä Heittäydyt. heittäydyt sen kanssa. Näytä. Tuo on joku vitu... Noniin, ei mulla oo tää käsi vapaa, mut siis... Jumalauta. Mä löytän joku tämmöset. Sit sä menet tästä näin. Otatko video? Sä niinku vedät tuplalaukaukset sinne. Tiedätkö, sä vedät tuplalaukaukset sinne. Tiedätkö, Älä sitä tuoli nyt vittu vielä. ne vitu jätkät, ne kuolee siellä. Ihan oikeesti, siis siellä on jätkiä, niin ne niinku kuolee siellä. Kuolee. Mä en ois erikoiskoulutettu. Mä oon vittu koulutettu vaan niinku... No niin, Late, mennään ryhmään. Tappaa ihminen. Siis mä voin tappaa ihmisen. Late, mennään. Pomp, aina pomp. Mennään. Mennäänkö me kirjoittaa? Late, tuuka kaikki. Älä heittää